Hei. Tänään mä ajattelin puhua vähän kotivarasta ja lääkekaapista tai lääkkeestä ja ensiaputarvikkeesta tai semmoista, mitä on hyvä olla kotona. Kotivaraha on tärkeää olla jokaisella oikeastaan. Että on niinkö vähintään 3 vuorokaudeksi esimerkiksi ruokaa ja vettä. Että pärjää, jos ei pääse jostain syystä kauppaan. Mutta mä ajattelin tänään puhua ei ruoasta ja veestä, vaan lääkkeistä ja lääketarvikkeista. Ja sehän on myös eri kaikilla, mitä niillä pitää olla kotona, että mitä ne ruokaa käyttää ja sillä lailla. Mutta esimerkiksi semmoisia, mitä on saanut lääkäri reseptillä, että mitä pitää käyttää joka päivä. Niin kuin minun tapauksessa, mulla on korkea verenpaine. Että mulla pitää aina olla mun verenpainelääkkeitä kotona. Ettei ne lopu kesken. Mutta muita kans, niin kuin särkylääkkeitä. Jos on kuumetta, että saa kuumeen laskemaan. Esimerkiksi Alvedonia meillä on. Mä en tiedä, onko Suomessa sama merkkisiä, sama nimisiä, vai onko Suomessa eri nimejä, mutta täällä on, että tässä on niinkö aikuisten. Ja sitten kans pitää olla niinkö lapsille, jos on lapsia, että niilläkin on oikeat, niille sopivat lääkkeet. Ja sitten on esimerkiksi kuumemittari on hyvä olla kotona. Nenäspreitä, sitten on tämmöisiä, jos on kurkkukipeä, yskää, lievittävää, ja tämä on vätskeersättning, mä en tiedä mikä se on suomeksi, jotakin neste, että jos ei saa tarpeeksi nestettä. Ja sitten esimerkiksi vitamiineja, jos käyttää semmosia. Minä en niin paljon käytä vitamiineja, että mutta on niitä hyvä olla, että mä aina joskus otan. Ja sitten esimerkiksi silmätippoja. Niitä mä joskus, kun mulla on kuivat silmät, niin mä joskus käytän. Niitä en mä koko ajan käytä. Ja sitten niinkö ensiaputarvikkeita, laastareita erilaisia, ja sitten tässä on jalkojen hoitoa jonkinlaista, mutta mä en ole käyttänyt ensiapupakkaus, tämä on joku minivariantti. Sitten tässä on mä en tiedä mikä tämä on suomeksi. Desinfioivaa, semmoisia servettejä pieniä. Ja nämä lukulasit, jos pitää lukia jotain pientä tekstiä noissa lääkepakkauksissa, niin lukulasit on myös hyvä olla niin lääkekaupassa. Käsidesi, sehän on tullut kaikille tutuksi viime vuoden aikaa. Ja nämä kasvonaamarit, joita täällä Ruotsissa ei melkein kukka ole käyttänyt. Mä en nyt sano sen enempää. Ja jos on niin kantapäässä tulee, joskus esimerkiksi jos on uudet kengät, niin voi tulla semmoisia haavoja, niin tuossa on siihenkin. Aloe vera -geeli on hyvä minusta. Jos on joku ihan pikku haava tai vaikka se äsken purema, niin pannee pikkusen niin se auttaa. Käsivoije, pumpuli, tämmöisiä rontelleja. Ja sitten kans yksi asia, tämä. Täisampo. Ainakin ne, joilla on lapsia päiväkoti koti-iässä ja kouluiässä, on tai on ollut, niin tietää, että joskushan tulee aina, että ne saa täitä. Tai tulee semmoisia lappuja koulusta, että nyt jollakin on täitä, että tarkistakaapa.
Siitä on monta vuotta sitten nyt, kun meillä oli viimeksi. Tyttärellä on ollut yhden kerran, siitä on muutama vuosi. Mutta eihän sitä koskaan tiedä. Ja ainakin täällä meidän paikassa, meidän kaupungissa, niin apteekki on kiinni lauantaina ja sunnuntaina. Ajatelkaa sitä, jos on perjantai-ilta. Ja yhtäkkiä rupeaa miettimään, että miksi se lapsi raapii päätä niin hirveästi. Ja sitten rupeaa tarkistamaan, niin täitähän siellä on. Ja sitten heti samassa hetkessä, niin sitä rupeaa kutisee omaakin päätä. Oli ne sitten oikeita täitä tai mielikuvitustäitä. Ja sitten jos tietää, että aha, perjantai-ilta, 2 päivää ennen kuin apteekki aukeaa ja pystyy tekemään jotain, että saa pois ne täit. Niin silloin on hyvä olla kotona. No ensinnäkin semmoinen täikampa. Mä en ole muistanut tähän nostaa sitä esille nyt, mutta meillä on pari täikampaa, jolla kampaa. Mutta sitten kanssa on hyvä olla, tai mulla ainakin on täisampoa tai joku täiaine. Että ei tarvitse odottaa 2 päivää ennen kuin saa ruveta ottaa pois niitä täitä. Ei ollenkaan mukavia. Onneksi niitä ei useasti kuitenkaan ole ollut. Niin, onkohan mä näyttänyt kaikki? No sitten huulirasvaa esimerkiksi ihan tarvitsee aina. Ja sitten yksi asia, mitä ei ehkä, en mä tiedä kuuluuko se oikeastaan tähän, vaan kaikki niin hammastuotteet, hammastahnat, langat, huhtelut, semmoiset suuvesi. Mä en tiedä. Asemmoisetkin. Mutta kuitenkin, että kaikkia näitä on hyvä olla kotona. Että pärjää jonkun aikaa. Siinäpä ne taisi olla tämän päivän näytettävät. Mä kuvasin, oliko se pari päivää sitten, mun englanninkieliselle käsityökanavalle uuden jakson, kun mullahan on nyt valmis tämä kesäpaita, jota mä oon kutonut nyt. Niin se on valmis, niin sitä mä esittelen sinä mun englantilaiskielisellä kanavalla Almielnitz. Mä laitan linkin joko tuonne yllälle tai sitten tuonne allalle kuvausruutuun. Ehkä kumpaankin, jos muistan. Mutta se oli se tältä kerralta. Kiitos, kun katsoit ja hyvää päivänjatkoa. Hei!